Moikka vaan! Ja tervetuloa tämän uuden videon pariin. Mä ajattelin tällä kertaa ottaa hieman erilaista sisältöä tälle kanavalleni, ja mä ajattelin ottaa käsittelyyn kolme asiaa miehelle, jotka olisi tosi tärkeää ottaa huomioon täällä elämässä, varsinkin kun 40 ikävuotta lähestyy. Toki tämän videon saa katsoa myös nuoremmat miehet ja myös naiset, ja jos täällä on naisia kuulolla katsomassa tätä videota, niin mulla on myös terveiset teille tuolla videon loppupuolella, joten pysykäähän kuulolla loppuun saakka. Ja totta kai tähän alkuun on hyvä muistuttaa, että jos sä tykkäät tästä videosta, niin paina tälle yläpeukkua, ota tää mun kanava tilaukseen, klikkaa kellonkuvaa saadaksesi ilmoitukset uusista julkaisuista ja laita toki tää video jakoon sun omissa sosiaalisen median kanavissa. Tällä kertaa mä ajattelin ottaa käsittelyyn kolme asiaa, jotka olisi tosi tärkeitä jokaisen miehen oivaltaa, ja kolme pientä neuvoa, joilla jokainen mies pystyy parantamaan omaa elämänlaatuaan. Sanotaanko, että näihin ajatuksiin voi suhtautua myös naurulla, jos ei ymmärrä, mistä on kyse. Ja varsinkin mitä nuoremmasta miehestä on kyse, niin silloin monesti uskoo olevansa kuolematon, mutta varsinkin kun tuo 30 ikävuotta tulee täyteen, niin sen jälkeen pikkuhiljaa rupeaa ymmärtämään se oman kuolevaisuuden. Ja tässä nelikymppisenä on jo tosi tärkeää tehdä asioita oikein, tai tästä alkaa pikkuhiljaa semmoinen alamäki tuonne kohti vanhuutta. Ja totta kai me kaikki miehet vanhetaan, mutta on myös paljon arkisia asioita, mitä me voidaan tehdä parantaaksemme omaa elämänlaatua. Ja mun ensimmäinen neuvo ihan jokaiselle miehelle ikään katsomatta on se, että luovu pornosta. Luovu nettipornon katselusta. Eikö ole hurja ohje? Mä tutustuin 5-6 vuotta takaperin niin sanottuun NoFap-liikkeeseen. Ja se herätti musta hyvin paljon mielenkiintoa. Koska miehet, jotka on NoFap-liikkeen parissa, niin hehän ovat lopettaneet nettipornon kuluttamisen. Osa on lopettanut kokonaan masturboinnin, koska se on ollut heille ongelma. Ja he ovat keskittyneet niin sanotusti seksuaalienergian varastoimiseen. Ja tämä seksuaalienergian varastoiminen tuli mulle itselleni hyvin tärkeäksi tuossa 30 loppupuolella. Mulla ei sitä ennen ollut edes kokemusta, mitä se tarkoittaa, kun oikeasti sä pystyt hyödyntämään sitä sun seksuaalienergiaa. Jos ajatellaan kaikkia viisausperinteitä, kaikkia uskontoja, niin sieltä löytyy se selibaatti yhtenä työkaluna. Tämä on sekä kristillisessä perinteessä, hindulaisuudessa, buddhalaisuudessa. Se on oikeastaan kaikissa henkisissä perinteissä. Ja mä voin sanoa, että se ei piruuttaan ole siellä, tai ihan sen takia, että sillä kiusattaisiin ihmisiä. Vaan myös seksuaalienergian varastoiminen on ihan äärettömän keskeinen työkalu meillä miehillä. Koska miehen seksuaalienergia on purkavaa, se on laukeavaa, ja se vie energiaa meistä joka kerta. Silloin kun me ollaan kaksikymppisiä, niin silloinhan me voidaan tavallaan harjoittaa sitä energian purkamista niin paljon kuin halutaan, ja monet harjoittaakin. Mutta mitä enemmän meille tulee ikää, niin sitä keskeisemmäksi tuon energian varastoiminen myös muuttuu. Ja tosiasiahan on se, että pornografia tekee meistä heikkoja. Eli se seksuaalienergia ei ikinä pääse varastoitumaan meissä. Me ollaan vähän niin kuin kännyköitä, joissa on aina 6 tai 5% jäljellä. Että se ruutu on melkein pimeänä. Me ei olla ikinä siellä 100%, koska me jatkuvasti puretaan sitä omaa seksuaalienergiaa. Toinen asia, mitä pornografia aiheuttaa, niin se sotkee meidän aivoja. Se sotkee meidän dopamiinijärjestelmää. Ja se jopa johtaa siihen, että saadaksemme se mielihyvä stimulus, niin me tarvitaan entistä voimakkaampia ja voimakkaampia ärsykkeitä.
mikä voi johtaa siihen, että sä huomaat katselevasi kovempaa ja kovempaa tavaraa niin sanotusti viikko ja kuukausi toisensa jälkeen. Pahimmillaan tämä voi johtaa siihen, että sä et enää pysty kiihottumaan elävän kumppanin kanssa, että sä tarvitset maksimaalisen ärsykkeen. Jos me ajatellaan esimerkiksi muutama sata vuotta taaksepäin, mennään vaikka parisataa vuotta taaksepäin, ja ajatellaan tuommoista kantasuomalaista miestä. Kuinka monta sopivaa kumppania mies kohtasi elämänsä aikana? Me voidaan mennä vielä kauemmas. 400, 500 vuotta. Me voidaan mennä ihan tuonne periaatteessa paleoliittiselle kaudelle jopa. Niitä kumppaneita tuli vastaan jokunen koko elämän aikana. Ehkä yksi ainoa sopiva. Tänä päivänä, kun sä katsot vaikka pornoa, joka on leikattu, sanotaan, että siinä on parhaat palat niin sanotusti, eli siinä voi olla kuin 200 naista sen 5 minuutin aikana. Mieti, mitä se tekee sun aivoille. Mieti, minkälaisen mega-ärsykkeen se esimerkiksi aiheuttaa siinä paleoliittisessa miehessä. Sen miehen aivothan menisi jumiin. Ja sun aivot menee jumiin. Ei sun aivot ole muuttunut yhtään mihinkään. Me ei vaan ymmärretä sitä. Eli se porno fakkaa meidän aivot. Se fakkaa meidän normaalin seksuaalisuuden. Ja mulla on tässä muutama vinkki miehille. Jos sä haluat oikeasti parantaa sun elämänlaatua, sun seksielämän laatua, jos sä haluat tavallaan tuntea olosi uudelleen mieheksi, niin luovu siitä pornografiasta. Ja harrasta seksiä esimerkiksi ainoastaan elävän kumppanin kanssa. Totta kai voit tehdä silläkin tavalla, että jos haluat masturboida, niin masturboi, mutta masturboi ilman pornoa. Ja se onkin mielenkiintoinen juttu. Mähän oon biohakkerina kokeillut itselläni vaikka mitä. Niin kun sä yhtäkkiä jätät sen vaikka pornografian pois, kun sä menet siihen niin sanottuun selibaattitilaan, niin yhtäkkiä ne alkaakin ne seksuaalienergian akut latautumaan siellä. Ja mä voin sanoa, että jokaisella miehellä on 2-4 viikon jälkeen aivan erilainen olo omassa kehossa. Ne energiatasot on aivan eri luokkaa. Ja mystinen juttuhan on se, että meidän keho korjaa itseään lepotilassa. Mulla ei ole tälle niin kuin tieteellistä absoluuttista selitystä, mutta paastohan on korjausprosessi. Paastohan käynnistää välittömästi autofagian siellä 24 tunnin kohdalla meidän kehossa, jolloin meidän kehossa alkaa käynnistymään korjausprosessit. Ja sama koskee tätä seksuaalisuutta. Kun me ei pureta ja harjoiteta sitä kaiken aikaa, vaan varastoidaan sitä energiaa, niin siellä rupeaa tapahtumaan korjausprosessi. Ja yhtäkkiä, kun sä et ole purkanut sitä energiaa, ja sanotaan vaikka, että sä olet sinkku mies ja sä oot yhtäkkiä kiinnostavan naisen seurassa, niin sä huomaat sen aivan erilaisena omassa kehossasi. Susta välittyy aivan erilainen energia. Susta välittyy itsevarmuus, susta välittyy maskuliinisuus. Joten mä suosittelen, että jokainen mies kokeilisi sen pornon poisjättämistä elämästä, koska sillä on niin paljon hyviä vaikutuksia. Ja tähän loppuun on tosi tärkeä tähän teemaan sanoa, että meille maskuliinienergiassa oleville olennoille, eli miehille, hyvin usein tämäkin asia muuttuu sellaiseksi suoritteeksi, että aletaan laskemaan niitä tunteja ja päiviä, kauanko olen ollut ilman pornoa. Ja sitten jos tulee se retkahdus, niin sitten tavallaan heitetään se koko asia menemään. Se, että sä pystyt tekemään edes askeleita oikeaan suuntaan, niin se on jo tärkeää. Ja vaikka sä retkahtaisit,
niin sä voit aina palata takaisin. Sä voit aina uudelleen alkaa varastoimaan sitä energiaa. Joten me ei saada tehdä tästä myöskään liian absoluuttista asiaa itsellemme. Mutta tämä on kaikkein keskeisin juttu. Pornolla on tehty miehistä heikkoja. Miehet on pantu rumasti sanottuna runkkaamaan se elinvoima itsestään ulos. Ja kun sä lakkaat sen, kun sä alat uudelleen varastoimaan sitä energiaa, kun sä annat sen sun seksuaalisuuden tervehtyä uudelleen, niin mä voin sanoa, että sun elämänlaatu muuttuu, sun seksielämä muuttuu, sun suhde kumppaniin muuttuu välittömästi sen myötä. Joten mä suosittelen, ota vaikka parin viikon tai kuukauden jakso ja kokeile tätä asiaa. Toinen tärkeä elämän vinkki miehille. Älä käytä säännöllisesti alkoholia. Sun ei tarvitse tässäkään olla dogmaattinen. Sä voit joskus ottaa sen lasin viiniä. Mutta jos sä huomaat tissuttelevas vähän väliä tai joka viikko vetäväs ne kännit, niin se ei ole hyväksi sulle. Se ei ole hyväksi sun hormonitoiminnalle. Tosiasiahan on se, että alkoholin käyttö laskee meidän testosteronitasoja ja se lisää estrogeenia meidän kehossa. Lisäksi alkoholin käyttö on monesti pakopaikka. Me paetaan sitä meidän niin sanotusti paskaa elämää, paskaa työpaikkaa, paskaa parisuhdetta siihen hetken unohduksen tilaan. Ja mä suosittelen, että karsittaa pois sun elämästä. Älä käytä enää sitä alkoholia pakokeinona. Jos sä haluat nauttia alkoholia ystävien kanssa joskus, niin se on ihan ok. Sä voit vetää kännitkin joskus, sekin on ihan ok. Mäkin teen sillä tavalla. Mutta semmoinen säännöllinen tissuttelu, varsinkin jos sä oot 40-vuotias mies, niin sun kannattaa jättää se pois, koska se laskee tosiaan sun testosteronitasoja kaiken aikaa. Ja tähän alkoholiin liittyen mä haluan sanoa muutoinkin ravinnosta, että meidän miesten kannattaa miettiä, paljonko me halutaan esimerkiksi syödä sokeria, syödä huonoja hiilihydraatteja. Ja mä suosittaisin sitä, että tee pieni ruokaremontti. Syö korkeatasoisia hyviä proteiineja ja mitä enemmän sulle tulee ikää, niin pidä huolta rasvoista. Ja pidä huolta hyvistä rasvoista, koska se rasvan saanti on tosi tärkeää meidän hormonitoiminnan kannalta ja meidän aivotoiminnan kannalta. Joten jätä se tissuttelu pois ja muista syödä hyviä rasvoja ja korkeatasoisia proteiineja. Ja kolmas, yllättävän tärkeä asia on se, että tee voimaharjoittelua, varsinkin jos sä oot 40-vuotias mies. Tee voimaharjoittelua. Ja se ei tarkoita sitä, että susta tarvitsisi tulla joku painonnostaja tuossa iässä. Se voi olla mitä vaan. Se voi olla leuvonvetoa, se voi olla kahvakuulailua, se voi olla ihan tuommoista jopa kehonrakennustreeniä. Se voi olla ihan painonnostoakin, jos sulla paikat kestää. Mutta tosiasia on se, että 40 ikävuoden jälkeen sarkopenia alkaa uhkaamaan meitä. Eli se lihasmassa rupeaa luonnostaan vähenemään siellä meidän kehossa. Joten voimaharjoittelu auttaa meitä kirjaimellisesti pysymään nuorempana. Kunhan se ei vaan muutu liian raskaaksi, kunhan se ei rupea käymään sulla keskushermoston päälle, vie yöunia, uuvuta sua, eli ole tarkkana sen kanssa. Mutta sellainen vastuspainoharjoittelu niin sanotusti, mistä sä kykenet toipumaan, niin sillä on ihan älyttömän hyviä vaikutuksia mieheen ikään katsomatta, mutta varsinkin jos sä oot keski-iän kynnyksellä ja haluat jonkun pienen vinkin, että millä säilyä vähän nuorempana, niin tee voimaharjoittelua, koska se on ihan
keskeisen tärkeä myös niiden sun testosteronitasojen kannalta. Ja niin kuin varmasti fiksuimmat huomaskin, niin kaikkihan nämä liittyy enemmän sun vähemmän testosteronitasoihin. Niin porno, alkoholi kuin voimaharjoittelu. Osahan sanoo, että seksuaalisista ärsykkeistä pidättäytyminen nostaa niitä meidän testotasoja. No voi nostaa tai voi olla nostamatta. Sehän vaihtelee todella paljon päivän myötä. Mutta kyllä se tervehdyttää sitä meidän seksuaalisuutta. Se, että me ei käytetä säännöllisesti alkoholia, se tervehdyttää meidän testosteronitasoja. Se, että me saadaan esimerkiksi niitä hyviä rasvoja, se tervehdyttää meidän testosteronitasoja. Ja se, että me tehdään sitä voimaharjoittelua, se tervehdyttää niitä testosteronitasoja myös. Ja nämä on semmoisia arkisia pieniä biohakkerointeja, jolla jokainen meistä miehistä voi parantaa sitä omaa elinvoimaisuuttaan ja terveyttään. Ja mä toivoisin, että mä olisin tajunnut nämä jo 20-vuotiaana tai viimeistään 30-vuotiaana. Mutta sitä monesti nuorempana uskoo olevansa kuolematon. Joten on hyvä tajuta nämä asiat tässä 40 hujakoilla nyt sitten viimeistään. Ja mä tiedän, että siellä on ollut naisia kuulolla mielenkiinnosta tähän pisteeseen asti. Tänä päivänähän naiset monesti valittaa siitä, että miksi miehet ei ole miehiä. Miksi miehet ei ole siellä voimakkaassa maskuliinissa. No meitä miehiä sotketaan ihan todella paljon, meidän hormonitoimintaa sotketaan. Tämä yhteiskunta ja tämä maailma ei ylipäätään tue sitä voimakasta maskuliinia olemaan siinä voimakkaassa maskuliinissa. Mutta yksi ongelma myös on se, että tänä päivänä naiset on todella paljon siinä maskuliinienergiassa. Ja jos me ajatellaan näitä maskuliini- ja feminiini-energiaa, niin nehän on vähän niin kuin yin et yang. Ne on niin kuin kaksi puolta, toisiaan täydentäviä puolia. Ja jos se maskuliinipuoli on täynnä, jos se on naisen täyttämä, niin mies ei mahdu sinne. Joten osa sitä maskuliinin voimaantumista on se, että feminiini jättää sille maskuliinille tilan olla siellä maskuliinissa ja tilan ottaa sen maskuliinipuolen haltuun. Joten naiset rakkaat, isoin palvelus, minkä te voitte meille miehille tehdä, jos sä haluat, että se sun mies voimaantuu ja olisi enemmän mies, niin jätä sille se paikka, jätä sille se tila olla mies. Ja silloin, kun se tila on vapaana, ja mies on luonnostaan siinä maskuliinienergiassa, niin kyllä se sen tilan ottaa ja täyttää sen. Siitä sun ei tarvi huolehtia. Mutta se, mistä sun tarvii huolehtia, on se, että sä et itse vie sitä miehen paikkaa siellä talossa. Kiitos, kun olet jaksanut katsoa tämän videon. Tässä oli kolme pientä arjen biohakkerointia, kolme asiaa, jolla jokainen mies voi parantaa omaa elämänlaatuaan. Jos sä tykkäsit tästä videosta, niin heitä tälle videolle yläpeukku, ota tää mun kanava tilaukseen, klikkaa kellonkuvaa saadaksesi ilmoitukset uusista julkaisuista, ja jos sä koet, että tästä videosta olisi hyötyä jollekin sun ystävälle, kaverille, toiselle miehelle, niin nakkaa toki tää video jakoon sun omissa sosiaalisen median kanavissa. Ja tuttuun tapaan, totean jälleen kerran tähän loppuun, että nähdään seuraavan videon parissa. Moi moi!